selvän lähtövoiton ottaa ja finaalipaikan Jukka Rahikainen. Juttu ja maata räyttää. Katsotaan, kuka on sitten nostalgialuokan kuningas. Pentula, Ruoppa, Rahikainen, Jaakko Turpeinen, Matilainen, Häsä ja Kattelu. Ensin kuitenkin lähettäjä Kepponen ja lippu. Turpeisen Jaakko, Rahikainen, Häsä. Ruopan timppa siihen kakkospaikalle ja menee kärkeen, kun Pentulaa viedään tonne penkkojen puolelle. Kuka se sieltä ulkokautta kiertää koko matka? No sehän on Matilainen. Ja Kattelus tulee kolmantena. Häsä pyörähtää, Turpeinen neljäntenä. Rahikainen tulee viitospaikalla. Kuutospaikalla Häsä ja Pentula jää tuonne ja on tänään 7. Kilpailija 46, mustavalkoinen lippu ja syynä perään ajo. Kun Ruopalle eka kierros, Matilainen kakkosena, pitkä hajurako kolmanneksi nousseena, Rahikainen, sitten tulee Kattelu, sitten Turpeinen, sitten Häsä. Ja ei oikein käy tuo Turpeisen Jaakon kalusto enää. Roiskeläpät pitkällään menee Ruoppa tuolla. Kuran viskontalaitteet on vähän notkeaa mallia, ne on lähinnä siivekkeen muotoisia tässä. Ja kyllä nämä sijoitukset nyt, tuo ensimmäinen kaare vähän niin kuin tussautti tämän lähdön ja sijoitukset on melkein jaettuna. No ehkä tuolla vitossijasta sitten käydään Häsän ja Turpeisen kanssa taistelua ja sekin taistelu jo päättyi ja onko siinä sitten Katteluksen auto puutumassa, kun Ruoppa on jo viimeisen. No eturengassa siellä on mennyt tyhjäksi, eli se on siinä. Saattaa olla, että Häsä ohittaa vielä Katteluksenkin tuossa, mutta kyllä noin ihan 1, 2, 3, niin ne on taputeltu. Ne on taputeltu. Ruutulipulle tullaan. Nostalgia voittoon. Timo Ruoppa kakkoseksi, Jukka Matilainen. Kolmas tänään Jukka Rahikainen. Ja neljänneksi sitten katsotaan. Siellä vielä nelos-vitossijasta jonkunlaista sijoitustaistelua, mutta sekin loppui tuohon. Eli 4. Kattelus, 5. Häsä, 6. on sitten Turpeisen Jaakko ja 7. Pentulan Mikko. Se on siinä ja sitten kohta saadaan varmaan tuo tauon pituus tietoomme, että monenko aikaa jatketaan. Sieltä voisi alakertakilpailun johdolta kysyä.